maahan. Ei oo kenkiä saatana. Kuulit. Vittu on kenkiä. Vittu tää. No mene autohan tämä hei. Ei vittu kenkiä. No varmaan se auto penkillä saatana. Lähtää, mulla on vittu kamera. Ei se haijinut. Taas on vähän ylimenepöö. Silläkö juo? Silläkö juo? Silläkö juo? Koskiahan sinne kameralla vettä. Kuitteve sen niin. Silloin lähden. Älä sitä äkkiä. Älä vittu. Vasili on meidän mukana. Vasili ja Hankkeli. Kumpaan tuota Hankkeli? Köyt. Lähde. Anteri jo pois, meneekin. Rinnappa! Ei! Silloin reppi irti. Ootas näytä. Ootas hommuus. Eikö hyvä? Ei oo liian tällä. Ei, olla. Ei muuta irti. Niin. Sukulimien kovaa tähän lähtee. Kovattu. Oot. Katohan nuo, ihan Vasilin näköinen on. Vittusta riiä. Ei taida lähteä. Oot. Nyrkkeli on kääntöveistely. Nyt on esitystä, nyt on. Ei te lähty. Katohan tuota esitystä. Mitä helvettiä se tekee? Reppi Anteli irti. Jaha. Se on Vasili. Silloin lähti vittu. Mitkä on tunnelmat nyt? Noniin, oot. Sama tunnelma. Voi vittu, elää lyö saatana. Ei kyllä lyö. Joo! Hei, rautaa nyt vaan. Joo! Ei Vasili liikkoo vaan. Vasili! Akki! No menee yli. Meni kahtamat, vittu osuu tuohon, nyt menee yli ja voimakkaasti. No niin. Eikä vituutta. Eikä vituta, ei. Käsiripulta pialle, kun vittu. Millä sinä näet? Purjan nyrkille. Vasilin nyrkille. Joo, sä oot vielä kuskina. Ootko vielä kuski? No varmasti on kuski. No ihan varmasti. Kenenkä auto? Valtioauto. Juuri pottelilla voi katsoa lasinsidut vielä painamaan vaan. Ylillä voimakkaasti, voi vittu. Ja helposti. Mä ei Vasili, kun vähän näytti nyt taateen. Jumala.